Se on Vespa tässä morjes. Kuten näkyy, niin on tämä uusi Razerin kamera nyt käytössä. Mä ajattelin, että tänään vedetään semmoinen vähän esoterisempi aihe sinänsä, tai esoterinen on vähän laajasana. Ehkä esoterinen aihe. Äh, no, tietoisuuteen liittyvä aihe lähinnä, mutta tulkitaan niin kuin Einsteinin Eon MC toiseen kaavaa. Esoterisestä näkökulmasta. Tulkitsen sitä omalla tapaani. Miten se alun perin menee? E on mc toiseen. E on energi, energia, m on massa ja c on constant. Se tarkoittaa constant? No, constant tarkoittaa semmoista pysyvää. Eli se on joku tietty sama. Ja tässä tapauksessa se on valonopeus tässä kaavassa. Mutta siinä on pieni sellainen juttu, koska valonopeus ei ole. Konstant. Se ei ole pysyvä, joka on yleinen harhaajatelma, joka tulee siitä, että se on tieteessä määritelty jossain vaiheessa pysyväksi. Ehkä sen takia, että sillä on jotenkin helpotettu asioita tai muuta. Mutta tavallaan se on aina fluksuoitunut se tulos, että se on heitellyt se tulos, ei ole mitään tiettyä yhtä tulosta, niin sitten se on jossain vaiheessa päätetty, että okei, nyt on paljon helpompi, kun se on tämä yksi tietty juttu. Se on nyt vaan tämä. Tämä on valonopeus. Mutta oikeasti ei ole näin. Ei ole mitään yhtä, se ei ole oikeasti konsta. Tässä tapauksessa se on. Eli kun kauan menee E on mc2. Eli tässä lähinnä verrataan sitä, niin kuin tässä, tämän voisi yksinkertaisesti siihen, että energia on massa ja massa on energia. Tai niin kuin, mitä enemmän massaa, sitä enemmän energiaa. Mitä enemmän energiaa, sitä enemmän massaa. Tai että massan kautta voidaan luoda energiaa ja energian kautta voidaan luoda massaa. Mutta siihen on jostain syystä laitettu toi valonopeus, että se jotenkin on siinä yhteydessä sitten ja sitten se on vielä niinku toiseen. Eli mikä tämä nyt oli, ei se ole on, neljä juuri, miten tää menee. Potenssiin kaksi. Joo, kuitenkin. Niin, tota, se on vähän jännä, kun se antaa jonkun tietyn numeron, sit se on. Niinku, Eli jos tiedetään vaikka massa, niin sitten sit voidaan laskea sitten, kuinka paljon sai taas energiaa. Ja se on tietyn numero, mikä sitten on aika suuri, koska tai se niin kuin tulee silleen, oliko se joulessa vai jotain se antaa sen. Ja, ja se, sehän voisi olla vaikka, se yksikkö voisi olla vaikka mitä tahansa. mutta nyt se on niin kuin se tietty yksikkö, mikä on sidoksissa sitten tuohon valon nopeuteen. Okei, eli se on se, miten niin kuin käytännössä toi. Joku voi selittää sen paremmin sitten ja tälleen, mutta näin mä sen itse selitin aika yksinkertaisesti tänne ja saattoi olla jotain virheitäkin siinä. Mutta mitä mä itse ajattelen sen, että, et jos se olisikin siinä consciousness, se eli mitä ihmiset on, jos tämä kaava kuvaisi ihmistä, koska tämähän oli sen tarkoitus, että tämä kuva vähän niin kuin kaikkea, joo, että energiaa ja massaa ja tälleen, okei, tässä meidän, tätä meidän fyysistä todellisuutta, henkimaailmaa se ei hirveästi kuvaa, astraali esimerkiksi ei kuvaa, tai toisia tasoja välttämättä, missä ei ole aikaa ja niin edespäin, mutta tuossa ei ajasta puhuta sinänsä tuossa ollenkaan, mutta lähinnä energiasta ja massasta ja tällä, mutta uh, me ollaan 3D-todellisuudessa, todellisuudessa, missä tämä, niinku, energia on hyvin tiivistynyttä, eli me ollaan niinku fyysisesti, mä pystyn tästä nyt laittaa, mä pystyn laittaa, mä pysty vetämään omasta kädestäni läpi. Oho, pystynkö? Oho. No kuitenkin niin, niin vanha, vanha läppä. Niin tota, me ollaan hyvin tiivistyneitä. Ja jos me että mikä ihminen on, ei ole MC toiseen. Tarvitaanko sitä, sitä laskua välttämättä tarvitse siinä, sitä kakkosta ja potenssiaa, mutta ei ole MC. Eli meillä on energia, meillä on energiaa, värähtelyä, tietyssä tasossa värähtely on semmoisessa taivuudessa, että me ollaan fyysisiä. Jos se olisi korkeampaa värähtelyä, niin sitten se, se voisi mennä vaikka niin kuin kaasu esimerkiksi korkeampaa värähtelyyn. Se on vähemmän fyysistä. Okei. Okay. Eli me ollaan energiaa kautta värähtelyä. Sitten me ollaan massaa myös. Eli se on just se, miten se energia ilmaisee itsensä massana. Ja massa on suhteessa painoon ja painovoimaan. Eli mun massa, mä, mun massa, mitä enemmän mulla on massa, sitä enemmän on painan suhteessa siihen painovoimaan. Eli tämä mä saattaisin painaa sitten 55 kiloa, 60 kiloa, varmaan jotain 55-60 kiloa välillä paino tällä hetkellä. Niin tota, sitten toisella kuussa esimerkiksi mä painaisin vähemmän, koska siellä on pienempi vetovoima. Mutta se massa on silti sama käytännössä. Massa on sama, mutta paino vaihtuu siinä. Mutta se on vähän semmoinen, niinku, että se on sidoksissa kuitenkin. Noin. Joo, sitten C, eli consciousness, eli tietoisuus. Eli meillä on energiaa, joka ilmentyy massana, ja siinä on tietoisuus. Ja nämä kaikki kytkeytyy toisiinsa myös. Eli energia luo sen massan ja tietoisuuden myös. Tai ehkä niinkin päin, että tietoisuus luo tämän energian ja massan. Se on vaan tietynlainen vahva konsepti, vahva illuusio, mihin uskotaan. Mitä enemmän se uskoo, sitä enemmän se on niin kuin todellinen. Eli käytännössä mä voisin jakaa, jakaa mun atomit, muuttuu täysin energiaksi mennä seinän läpi. Mä voisin teleporttautua ja niin edespäin. Ja me tiedetään, että tietyillä henkisillä mestareilla mun on siihen, niin kuin ne pystyy siihen, koska ensinnäkin ne pystyy tyhjentämään miehen, ne pystyy on un unlearn things. Tämä meidän elämä on pelkkä itse asiassa konseptikaava, mitä me eletään. Eli se perustuu siihen, miten me eletään meidän omien ajatusketjuja ja uskoja ja muiden kautta, mihin me uskotaan, mikä on mahdollista. Ähm. jos et sä usko esimerkiksi siitä, että susta voisi tulla Suomen painon noston mestari, niin susta ei tule. Sä oot ihan oikeassa. Sä, et usko, että susta ei tule. Ja jos sä uskot, että susta voi tulla, niin sä oot myös oikeassa. Jos sä uskot tarpeeksi, niin sä oot oikeassa. Ja tota, Moni on sitten ollut Suomen painonnostan mestari ja se on monipkeulunut ohi, koska jos se ei usko tarpeeksi, se tekee sitä juttua, haastaa itseään, niin lihaksi kehittyy fyysisesti. Mutta se on tavallaan niin kuin telekin esimerkiksi onnistuu, jos sä uskot siihen tarpeeksi. Jos sä teet pari testiä, näin. Mä uskon, että toi liikkuu. Mä uskon. Mutta sama aikaan sulla on siitä, että se ei ole mahdollista, koska meillä on tämä fyysinen maailma, meillä on vetovoima, meillä on tietyt lainalaisuudet. Niin vaikka sä tällä hetkellä uskoisit, niin sun pitää aluksi kumata ne ajatukset. tärise, se tärise muuten vähän äsken? Käsikin Mä sen se näkyy Mutta joka tapauksessa niin se on mahdollista. Mutta sun pitää aluksi op, ö, niinku purkaa ne aikaisemmat uskomukset pois, jotka on siellä alitajunnassa muun muassa vahvasti. Että eihän se ole mahdollista. Tai muun muassa pelot. Pelko on sellainen, mikä estää muun muassa asioiden onnistumasta. Mulla on väli silleen, että okei, mä haluan liikuttaa jotain lasia tai mä välillä kokeilen tuota sitä. Lyks, uh, mitä jos se olisikin kaatunut se lasi, että en mä, en mä että se... Tuntuu, että kun se on just onnistumassa, niin sitten niinku... sit tulee se pelko ja sitten se ei niin onnistukaan. Mutta esimerkiksi Hokologe, Hokologo on hyvä esimerkki siitä, että hän pystyy liikuttaa objekteja. Ja hänellä oli hyvä video, missä oli tämmöinen vähän vanhempi henkilö myös, mikä on sitten uh, ilmeisesti kauan aikaa harjoitellut näitä ja mitä hän kutsui mestariksi. Niin hän pystyy liikuttaa jopa sänkyä, missä toi Hokologo istui itse. Käykö katsoa Hokologon kanavalta niitä videoita. Siellä on myös kuvun alla hän pystyy liikuttaa objekteja. Uh, ja siinä ei näy mitään magnetteja ja muuta, ja on ihan normaaleja objekteja ja muuta, ja ilma ei voi kiertää, niin siinä on sitten aina voidaan sanoa, että on käytetty vaikka videoeditointia ja kaikkea. Jos ei usko näihin asioihin, näin ei silloin itselleen todellisia. Jos uskoo näihin asioihin, nämä on silloin itselleen todellisia. Voi olla siinä myös ja katsoa, hei, että miten tämä hommat menee ja tälleen. Ja mä oon aika paljon seurannut Hokoloka-videoja ja mä itse uskon, että hän on luotettava tyyppi ja hän pystyy näihin juttuihin. Ja näitä on paljon, on YouTubessakin, on muitakin, mitkä pystyy telekinesia tekemään, ja tätä on ihan tutkittu myös Nina Kulaginaa aikoinaan, hän pystyi myös, myös sitten kuvalla. liikuttaa. Sitten tietysti nämä skeptikot on sitten keksinyt sit kaikenlaisia juttuja ja selityksiä noihin, ja se, että jos sä voit jostain voit jonkun asian tehdä myös taikatemppuun, niin se ei tarkoita, että se niin kumoisi sitä, että, se, että jonkun asian voi tehdä myös oikeasti. Chris Angel muun mm. muassa on tehnyt näitä levitointitaikatemppuja, mitkä on tehty niin kuin Siis äh, perusilluusio keinoin. Mutta se ei kumaa sitä, että linnutkin pystyy esimerkiksi lentämään. Niin mm. Linnut käyttää sitten taas vähän eri tekniikkaa, että ne käyttää. Niin Mutta tota, niin. Mutta me ollaan energiaa, massaa ja tietoisuus tietoisuus luo meidän energian ja massan, ja massa luo meidän energia ja tietoisuus ja niin edespäin, niin edespäin. Muun muassa meidän, meidän, niin persoja, meidän tietoisuus on luonut se, mitä me tullaan näyttää tässä, niin kun se on meidän, meidän sielusuunnitelmassa, niin on nämä kaikki jo. Ihmiset pystyy myös ulkonäön kautta aistii todella paljon asioita, millainen se ihminen on. Vaikka myöskin ei pidä tuomita niin ulkonäön perusteella, jos on ja muuta, esimerkiksi se ei tarkoita, että ihminen on automaattisesti paha tai linnakundi. Mutta ihmiset pystyy muun muassa silmistä pystyy tulkitsemaan tosi paljon asioita. Ja on, totakin, on harjoitellut ja pystyn näkemään aika hyvin ihmisistä niin asioita silmien kautta, muun muassa entisiä elämiä. Se on sitä taas eri asia, uskoko entisiä elämiä ja niin edespäin. Mulla on muun se Egyptistä, on, on puhunut niistä Egyptin entisistä elämistä paljon. Ja tälleen. Eli tämä on se. Vähän niin kuin mätsää myös siihen, mutta siihen, mitä kuvataan Law of Oneissa, La, love of One, eli yhdenlaissa. Eli siinä puhutaan keho henki mieli Eli meillä on tämä fyysinen keho. Sitten meillä on se sielu tai henki, mitä voidaan ajatella energiana. Ja sitten meillä on mieli, eli ajatukset. Ja se voi olla se tietoisuus. Ja sieluhan ei koskaan. Sielu ei pysty tuhoutumaan, koska energiakaan ei pysty tuhomaan, se ainoastaan pystyy muuttaa muotoaan. Ja itse asiassa tässä niin, universumissa mikään ei ole koskaan tuhoutunut eikä poistunut, vaan se on aina muuttanut muotoaan. Samalla tavalla tietoisuus on aina ollut, tulee aina olemaan, mm, pystyy vaan muuttamaan muotoaan. Persona voi vaihtua niin esimerkiksi oppien kautta ihminen tietoisuus kehittyy. Mutta joo, tota, en varmaan tässä sen enempää ollut. Ehkä hyvä, että tuli vähän lyhyempikin video, ettei mä mitään 40 minuuttia. Ja tota, tuossa oli tosiaan se aikaisempi video, mä en tiedä mihin kanssa katsot tätä, mutta se nyt poistuu kello 22 tuolta. Ja se on vaan äskellä jäsenille. Mä ajattelin, että se on nyt 24 tuntia tuolla ja ei kerkeä näke sen. Ja siellä on paljon enemmän sitten kontenttia muutakin sitten, eksklusiivista kontenttia on Suomen Galaktisen liiton jäsenillä, jos se kiinnostaa, niin on mahdollisuus liittyä vuosijäseneksi jäseneksi Suomen Galaktisen liiton sivuilla. Webinaari tuli täyteen. Ilmanen webinaari, satapaikkaa on nyt täynnä, sinne ei oteta enää. Ja ehkä sitten siitä viikko sen jälkeen saattaa ottaa toinen rundi vielä, jos jotain kiinnostaa, niin tota on mahdollista päästä siihen toiseen rundiin, jos, jos, pidetään, en tiedä. Tästä tulee ainakin jonkinlainen tallenne sitten joka sitten, tota, mä mietin, mitä mä siltä olen mutta tämä on toinen portaalinen systeemi. Mutta joo, kiitos teille, ottavan mahtavia, ja, ja tota, mitä ajatuksia teissä herättää, miten te näette, mi millainen on ihminen, mikä on ihminen, miten te itse kuvailette ihmistä, tietoisuutta, miten te kuvitte tätä universumia, ja Jeesus sanoi aikanaan muun mm. muassa se, että usko on se, ja se ei ole se, että usko Jeesukseen välttämättä, ei hän pyytänyt, että häneen uskotaan tai että häntä palvotaan, hän tarkoitti uskolla sitä, että usko on se voima, millä sä pystyt tekemään asioita, sä pystyt levittämään jopa objekteja. Hän teki jotain ihmettekoja ja muuta, mistä on kerrottu, se muutti se veden ja muuta. Ja hän sanoi, että kaikki mitä hän voi tehdä, te voitte tehdä ja enemmän. Hän oli käynyt sitten oppimassa muun muassa Egyptissä ja joku kertoi, että Intiassa ilmeisesti sitten molemmissa on käynyt näitä henkisiä oppeja läpi, että no vielä nykyaikoinakin tämmöisiä samoja oppeja voi erilaisissa, en nyt halua sanoa salaseuraksi, salaseuroiksi, mutta erilaisissa esoterisissa kokoontumisissa tämmöisissä niitä pystyy harjoittelemaan sitten. Ja pyramideja on käytetty meditointiin ja niissä on opiskeltu näitä henkisiä oppeja ja niin edespäin. Ja ne on niinku hyviä, koska ne keskittää energian sinne. Siellä on hyvä myös sitten meritoida ja siellä on myös sitten teleportteja. On myös pyramidiä sisällä. Kaikki ei usko tähän eikä tarvitse uskoa. Ja kaikki mitä mä sanon, niin ottakaa raken kanssa. Mä en ole missä vaiheessa väittänyt, että mä oon mikään profetta, mikä tietää kaiken. Mä kerron asioista, mitä mä, mitä mä, oon itse oppinut, mitä mä oon itse kuullut, miten, millaisen palapelin minä olen itse henkisesti, henkilökohtaisesti luonut. Ja jaan sitten sitä informaatiota sillä perusteella, mikä minusta tuntuu oikealta ja hyvältä. Sekin muokkautuu ja vaihtuu välillä. tuolla olla myös asioissa väärässä niin ottakaa aina suolarkeen kanssa tai miettikää itse. Se on paljon, että te luotatte itseenne oman, oman niin näkökulmanne. Ja käykää keskustelua ja olkaa myös kehittyviä. Mä pyrin aina siihen myös, että mä pystyn vaihtamaan mun näkökulmani niin myös sitten, jos on tarpeeksi dataa, minkä perusteella sitä pystyy vaihtamaan. Ja tällä. Kiitos teille, että katsotte videoa. Nähdään tulevilla videoilla. Vespa kuittaa. Se